ihan hauska. Tunnistit oman koirasi? Joo, mä olisin odottanut, että se olisi mahdollisesti puolustanut, mutta tietysti kun ei ole sattunut mitään semmoista tilannetta niin kuin ihan oikeasti, että olisi koskaan tullut, niin en ole nähnyt sitä, mutta että onhan sillä ollut niitä, että se on joskus murissut jollekin ihmiselle, mitä se on pitänyt epäilyttävänä, mutta että ei sitten tuommoisessa tilanteessa kuitenkaan. Kokonaisuutta katsotaan ja sitten näitä erikoiskokeita erillisinä tässä vähän täydentämään tätä settiä. Ja kokonaisuutena tuo ensimmäisenä tässä on toimintakyky, koiran rohkeus, miten itsenäisesti se toimii. Erikoiskokeena on kelkka uhan kanssa ja pimeä huone ilman uhkaa. Kelkan se selvittää ihan, itse se suuresti peljästyy sitä, mutta sitten kun saadaan se siihen tavallaan siihen kelkan vierelle, niin se ei sen kummempia apuja tarvii. Se itse sieltä kasaa itsensä ja menee sen katsomaan ihan ongelmitta. Puolustuksessa, no siinä se ihmettelee, että Markolla ei ole kaikki ruuvit tänään kohdallaan ja sitten se päättää viisaampi väistää. Pimeässä huoneessa niin siellä sitä vähän peloteltiin lisää, katsottiin vähän tätä pehmeyttä, löytyykö sitä minkä verran sieltä ja sielläkin se sitten löytyi, se pääsi siitä kohdasta ylite, niin sittenhän se pysähtyi ja hajun perusteellahan se sitten sen lopussa tuli. Terävyydessä se ratkaisi ongelman antamalla mulle tassua. Toimintakyky +1 kohtuullinen. Terävyys, mitä se tuossa seinässä reagoi. Alkuun se ei kattele ollenkaan, mutta sitten kun se toteaa, että okei joo, täti tulee, sitten se seuraa koko ajan, katsoo ja sitten tosiaan lopussa sitten kun voi ongelman ratkaista näinkin, mutta aggressiota sieltä ei löydy, eli se on +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalu. Puolustushalu, miten se puolustaa teidän pientä laumaa, kun te olette kahdestaan liikenteessä. Se ei puolusta, se on -1 haluton. Mutta tuossa just puhuttiin, että se on isolle koiralle se on ihan kiva, että on semmoisia isolla koiralla ominaisuuksia, että ei tarvitse tavallaan pelätä sitä, varsinkin haliperneilyssä, että jos joku käyttäytyy oudosti, niin koiran mielestä ihmisen taholta ei voi tulla mitään semmoista, että sen tarvitsisi reagoida Joo, siihen. se me ollaan kyllä nähtykin, kun ajattelin just vammaistenkin kanssa, kun niillä on pakkoliikkeitä ja kaikkea muuta erikoista siinä, niin tää ei niinku ikinä ole siihen, että vaikka sitä tarrataan poskesta kiinni ja se on siinä jumissa, niin se on vaan silleen, että kohta joku tulee mut irrottaa varmaan tästä. Niin sinänsä se on hirvittävän hyvä ominaisuus koiralle, että löytyy myös tämmöistä. Taisteluhalu, miten se nauttii leukojen ja lihasten käytöstä päästäkseen päämääräänsä. Kyllä se nauttii ja leikkii ja se nähtiin kyllä jossain kepilläkin, mutta se oli kiva kokeilla sitä solmulelua sille. Se näkyy myös tuossa kelkalla, se tekee sitä, peruuttaa ja sitten se tulee eteenpäin. Et se on myös sitä, osaa käyttää sitä taistelua sitten muutenkin. Se on +2 kohtuullinen, saadakseen enemmän, niin sen pitäisi olla sitten enemmän kiinni siinä lelussa, tarjota sitä, kun siitä päästään irti. Ja, silleen, mutta kuitenkin +2 kohtuullinen. Termorakenne +1 hieman rauhaton. Vähän kuormittuu, ei mitenkään, että se erityisesti tarvitsee palautumisaikoja tuolla välillä. Mutta vähän sen päästään järkyttämään sitä kuitenkin tässä radalla. On ehkä se selkein, että siinä meni selvästi vähän niin kuin järkytyksen puolelle. Joo, mutta hienosti itsensä kasailee siitä. Temperamentti +2 kohtuullisen vilkas. Näkee, reagoi. Erikoiskokeena toi tynnyri. Siinähän se tekee semmoisen pienehkön kääntymisen ja ei kauhean pelottavana tätä tynnyriäkään pidä. Kovuus +1 hieman pehmeä. Tosiaan tuolla pimeässä vähän lisää potkiskelua. Törppöä, että sieltä saatiin vähän sitä pehmeyttä ja sille luoksepäästävyys +3 hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, laukaus varma, pluspisteitä 151 ja miinus tulee tosta puolustushalusta se 1 piste, eli 153 pistettä ja ainutkertainen kokemuskoira. Kyllä. Kiitos.